suunnasta. Mulla tuolta sinne, eli tonne viet palkan. Ja sitten nää pitää kääntää toisinpäin vinuiksi. Nää hyppyt. Tuohon tarvitaan ristikko. Joo. Niin tästä laitan ensimmäisen. Tosta. Tästä. Joo. Jätä sille se pari jalkaa siihen tilaan, että se mahtuu tulemaan siihen ekalle hypylle. Samalla tavalla. Ota taas, että se kattoo sinne eteen. Yes. Oikein. Niin. On vaikeuksia aina miettiä nämä suunnat vasemmalle oikealle. Tuolta tonne päin. Taas käännetään nämä.